No niin, morjesta taas kaikille. Se olisi MK täällä ja jatketaan Creepypastaa suomeksi-sarjaa jälleen kerran eteenpäin. Osa numero 54 kertoo Mr. Widemouth nimisestä Creepypastasta. Tämä on melkoisen pyydetty ja itse hahmokin vaikuttaa todella jännältä. En ole vielä itse tarinaa lukenut kertaakaan, edes englanniksi, mutta nyt päästään sitten vihdoin lukemaan. Ja kiitos suomennoksesta Lyric Woodsille. Aloitetaan lukeminen. Lapsuuteni aikana perheeni oli kuin vesipisara valtavassa joessa, pysymättä koskaan missään paikassa pitkään aikaa. Asetuimme Rhode Islandille, kun olin 8, ja asuimme siellä, kunnes menin korkeakouluun Colorado Springsiin. Suurin osa muistoistani on juurtunut Rhode Islandille, mutta aivojani ullakolla on katkelmia monista kodeista, jossa asuin, kun olin paljon nuorempi. Useimmat näistä muistoista ovat epäselviä ja järjettömiä. Jahtaan toista poikaa talon takapihalla North Carolinassa. Yritän rakentaa lautan purjehtiakseni asunnon takana olevassa purossa Pennsylvaniassa ja niin edespäin. Mutta on yksi muistojen sarja, joka pysyy selvänä kuin eilen valmistettu lasi. Mietin usein, josko nämä muistot ovat vain sinä keväänä kärsimäni sairauden aiheuttamia selkeitä unia, mutta sydämessäni tiedän, että ne ovat todellisia. Me asuimme talossa juuri New Yorkin sykkivän suurkaupungin ulkopuolella New Vineyardissa, Mainissa. Asukkaita oli noin 640. Se oli suuri rakennus, etenkin kolmehenkiselle perheelle. Siellä oli paljon huoneita, joita en ehtinyt nähdä niiden 5 kuukauden aikana, jotka siellä asuimme. Jollain tapaa se oli tilan hukkaa, mutta se oli ainut talo markkinoilla siihen aikaan, joka oli tunnin ajomatkan päässä isäni työpaikasta. Päivänä 5. syntymäpäivän jälkeen, johon osallistuivat vain vanhempani, sairastuin kuumeeseen. Lääkäri sanoi, että minulla oli mononukleoosi, mikä tarkoitti, ettei rajoja leikkejä ja vain lisää kuumetta ainakin seuraavaksi 3 viikoksi. Oli kamalaa aikaa olla vuoteen omana. Pakkasimme tavaroitamme muuttaaksemme Pennsylvaniaan, ja useimmat tavaroistani oli jo pakattu laatikoihin, huoneeni jääden paljaaksi. Äitini toi minulle inkivääriolutta ja kirjoja useita kertoja päivässä, ja siinä olikin ensisijainen viihdykkeeni seuraaviksi muutamaksi viikoksi. Tylsyys vaani aina nurkan takana, odottaen, nostaakseen päätään, rumaa päätään ja pahentaakseen piinaani. En tarkalleen muista, miten kohtasin herra Widemouthin. Luulen, että se oli viikko sen jälkeen, kun minulla todettiin mononukleoosi. Ensimmäinen muistoni tästä pienestä otuksesta on, kun kysyin, oliko hänellä nimi. Hän käski minun kutsua häntä herra Widemouthiksi, koska hänellä oli suuri suu. Oikeastaan kaikki hänessä oli suurta verrattuna hänen vartalonsa. Hänen päänsä, silmänsä, kierrot korvansa, mutta hänen suunsa oli todellakin suuri. Näytät vähän Furbyltä, sanoin samalla kun hän selasi yhtä kirjoistani. Herra Widemouth pysähtyi ja katsoi minua hämmentyneenä. Furby? Mikä on Furby? Hän kysyi. Kohautin olkapäitäni. Tiedäthän, sellainen lelu. Pieni robotti, jolla on suuret korvat. Sitä voi silittää ja ruokkia aivan kuin oikeaa lemmikkiä. Noin. Herra Widemouth palasi puuhiinsa. Et tarvitse sellaista. Ne eivät ole sama kuin oikea ystävä.
Muistan herran Widemouthin katoavan joka kerta, kun äitini ilmestyi katsomaan minua. Makaan sänkysi alla, hän selitti jälkeenpäin. En halua vanhempiesi näkevän minua, koska pelkään, etteivät he anna meidän leikkiä enää. Me emme tehneet paljoakaan noina ensimmäisinä päivinä. Herra Widemouth vain katseli kirjojani hämmästellen tarinoita ja kuvia, joita ne sisälsivät. Kolmantena tai neljäntenä aamuna tapaamisemme jälkeen hän tervehti minua leveä hymy kasvoillaan. Minulla on meille uusi leikki leikittäväksi, hän sanoi. Meidän täytyy odottaa, kunnes äitisi tulee katsomaan sinua, koska hän ei saa nähdä meidän leikkivän sitä. Se on salainen leikki. Sen jälkeen, kun äitini oli tuonut lisää kirjoja ja limsaa tavalliseen aikaan, herra Widemouth liukui pois sänkyni alta ja nyki minua kädestä. Meidän täytyy mennä tämän käytävän päässä olevaan huoneeseen, hän sanoi. Vastustelin aluksi, sillä vanhempani olivat kieltäneet minua poistumasta sängystä ilman heidän lupaansa, mutta herra Widemouth vaati, kunnes vihdoin suostuin. Kyseisessä huoneessa ei ollut huonekaluja tai tapettia. Ainut silmiin pistävä piirre oli ikkuna oviaukkoa vastapäätä. Herra Widemouth ryntäsi huoneen poikki ja tönäisi ikkunaa heilauttaen sen auki. Sitten hän viittoi minua katsomaan alas maahan. Olimme talon toisessa kerroksessa. Mutta talo sijaitsi kukkulalla, ja tästä kulmasta katsottuna pudotus oli pidempi kuin kaksi kerrosta, rinteestä johtuen. Tykkään leikkiä teeskentelyä täällä, herra Widemouth selitti. Teeskentelen, että tämän ikkunan alla on iso, pehmeä trampoliini ja hyppään. Jos teeskentelet tarpeeksi kovaa, ponnahdat takaisin ylös kuin höyhen. Haluan sinun kokeilevan. Olin kuumeinen 5-vuotias, joten vain epäilyksen varjo käväisi mielessäni, kun katsoin alas ja harkitsin tätä mahdollisuutta. Se on pitkä pudotus, sanoin. Mutta se on vain osa hauskuutta. Ei olisi hauskaa, jos pudotus olisi lyhyt. Jos niin olisi, voisit yhtä hyvin hyppiä oikealla trampoliinilla. Leikittelin ajatuksella, kuvitellen itseni putoavan ohuen ilman halki, vain ponnahtaakseni takaisin ikkunaan, joltakin ihmissilmin näkymättömältä. Mutta realisti minussa otti vallan. Ehkä joskus toiste, sanoin. En tiedä, onko minulla tarpeeksi mielikuvitusta. Saattaisin loukkaantua. Herra Widemouthin naama vääntyi irveeseen, mutta vain hetkellisesti. Viha antoi tilaa pettymykselle. Jos sanot niin, hän sanoi ja vietti loppupäivän leväten sänkyni alla hiljaa kuin hiiri. Seuraavana aamuna herra Widemouth saapui pidellen pientä laatikkoa. Haluan opettaa sinut jonglööraamaan, hän sanoi. Tässä on esineitä, joilla voit harjoitella ennen kuin alan antamaan sinulle oppitunteja. Katsoin laatikkoon, joka oli täynnä veitsiä. Vanhempani tappavat minut, huusin kauhistuneena siitä, että herra Widemouth oli tuonut veitsiä huoneeseeni. Esineitä, joihin vanhempani eivät koskaan antaneet minun koskea. Saan selkäsaunan ja joudun arestiin vuodeksi. Herra Widemouth kurtisti kulmiaan. Täällä on hauska jonglöyrata. Haluan sinun kokeilevan. Työnsin laatikon pois. En voi, joudun ongelmiin. Veitsiä ei ole turvallista heitellä ilmaan. Herra Widemouthin kurtistus syventyi murjotukseksi. Hän otti veitsilaatikon ja sujahti sänkyni alle, pysytellen siellä taas loppupäivän. Aloin miettimään tässä vaiheessa, kuinka usein hän oikein on alapuolellani. Tämän jälkeen minulla alkoi olla vaikeuksia nukkua.
herra Widemouth, usein herätti minut yöllä sanoen, että oli laittanut oikean trampoliinin ikkunan alle. Ison trampoliinin, jota ei voinut pimeässä nähdä. Kieltäydyin aina ja yritin nukahtaa uudelleen, mutta herra Widemouth vaati. Joskus hän pysytteli sänkyni laidalla aikaiseen aamuun asti, rohkaisten minua hyppäämään. Hänen kanssaan ei ollut enää niin hauska leikkiä. Äitini tuli luokseni eräänä aamuna ja sanoi, että minulla oli lupa mennä ulos kävelemään. Hän ajatteli raikkaan ilman olevan minulle hyväksi, etenkin kun olin ollut niin rajoittuneena huoneessani niin kauan. Kuin ekstaasin vallassa, laitoin lenkkarit jalkaan ja hyppelin ulos takakuistille, janoten auringon lämpöä kasvoilleni. Herra Widemouth oli jälleen odottamassa minua. Haluan sinun näkevän jotain, hän sanoi. Minun oli täytynyt katsoa häntä oudosti, sillä hän jatkoi. Se on turvallista, lupaan. Seurasin häntä peurapolun alkuun, joka jatkui talon takana olevan metsän läpi. Tämä on tärkeä polku, hän selitti. Minulla on ollut paljon ikäisiäsi ystäviä. Kun he olivat valmiit, vein heidät tätä polkua pitkin erityiseen paikkaan. Sinä et ole vielä valmis, mutta jonakin päivänä toivon vieväni sinutkin sinne. Palasin talolle miettien, mikä paikka tuon polun päässä odottaisi. 2 viikkoa herran Widemouthin tapaamisen jälkeen viimeinen lasti tavaroitamme oli pakattu muuttoautoon. Istuin muuttorekan ohjaamossa isäni vieressä valmiina pitkälle matkalle kohti Pennsylvaniaa. Harkitsin kertoisinko herran Widemouthille, että olin lähdössä, mutta vaikka olinkin vain 5-vuotias, olin alkanut epäillä, että ehkä otuksen aikomukset eivät olleet minun hyväkseni, vaikka hän väittikin muuta. Tästä syystä pidin lähtemiseni salaisuutena. Isäni ja minä olimme rekassa 4 aamuyöllä. Hän toivoi, että ehtisimme Pennsylvaniaan lounasaikaan huomenna loputtoman kahvivaraston ja energiajuomapakkauksen avulla. Hän vaikutti mieheltä, joka oli pikemminkin aikeissa juosta maratonin kuin mieheltä, joka valmistautui viettämään 2 päivää istuen autossa. Tarpeeksi aikaista sinulle, hän kysyi. Nyökkäsin ja nojasin pääni ikkunaa vasten, toivoin saavani vähän unta ennen auringon nousua. Tunsin isäni käden olkapäälläni. Tämä on viimeinen muuttopoika. Lupaan sen. Tiedän, että se on sinulle vaikeaa, etenkin kun olet ollut sairaana. Kunhan isi saa ylennyksen, voimme asettua aloillemme ja voit saada ystäviä. Avasin silmäni, kun peruutimme pihatieltä. Näin herra Widemouthin hahmon makuuhuoneeni ikkunassa. Hän seisoi liikkumattomana, kunnes rekka oli kääntymässä päätielle. Hän vilkutti säälivät hyvästit, lihaveitsi kädessä. En vilkuttanut takaisin. Vuosia myöhemmin palasin New Vineyardiin. Maaläntti, jolla talomme oli seissyt, oli tyhjä. Talo oli palannut muutama vuosi perheemme pois muuttamisen jälkeen ja vain kivijalka oli jäljellä. Uteliaisuudesta seurasin peurapolkua, jonka herra Widemouth oli näyttänyt minulle. Osa minusta odotti hänen hyppäävän esiin jonkun puun takaa ja pelästyttävän minut puolikuoliaaksi, mutta minusta tuntui, että herra Widemouth oli poissa, jotenkin sidottuna talon häviämiseen. Tämä mystinen peurapolku päättyi New Vineyardin muistohautuumaalle. Huomasin monien hautakivien kuuluvan lapsille.
No niin, elikäs tuossa oli tämä Mr. Widemouth Creepypasta, ja mun täytyy sanoa, että mä tykkäsin tästä todella paljon. Tää oli niin paljon erilaisempi kuin moni muu creepypasta, jonka olen lukenut, ja erilainen etenkin siinä mielessä, että tää koko ajan enteeli pahaa, tää tarina ja tää itse Mr. Widemouth. Mitään raakaa ei niinku ehtinyt tapahtua itse päähahmolle, mutta kuitenkin sitten huomasin nämä niinku pimeät aikomukset, mitä herra Widemouthilla oli, ja sitten lopussa huomasin ne seuraukset, että mitä siinä olisi käynyt, jos tää päähahmo 5-vuotiaana olisi totellut herra Widemouthia ja hypännyt alas siitä toisesta kerroksesta ja näin edespäin. Että tää itse hahmo, mun mielestä se ei näytä kovinkaan pelottavalta, vaan enemmänkin huvittavalta. Ja se muistuttaa jotakin, jota mä oon joskus nähnyt mun unissani. Joskus tosi kauan sitten, nimenomaan kun mä olin todella nuori. Se on tosi jännää, kun sitä miettii, että olisikohan tän tarinan kirjoittaja voinut saada kenties idean tähän hahmoon jostain unesta, tai mä en siis ollenkaan tiedä, mutta jotenkin mä pidän sitä hauskana yhteensattumana. Tässä oli tosiaan tämä oma paha enteinen jännä tunnelmansa, joka on siis hyvä tietenkin, koska tämä on creepypasta. Vaikka itse hahmo ei ole kovinkaan pelottava, niin siinä on jotain mystistä ja paha enteistä. Mutta samaan aikaan se on melkoisen huvittavan näköinen. Mä annan tälle arvosanaksi 9+/10, koska tää on mun mielestä oikeasti sellainen creepypasta, joka todellakin kannattaa lukea ja tsekata, että ehkä parhaimpana puolena tässä mä pidän sitä, että tää ei missään vaiheessa menny hirveen raaaksi ja mitään verta ei roiskunut ja näin, mutta se olisi voinut mennä siihen. Ja kun sitä ajatellaan, niin ei tästä oikein mitään kliseitäkään löytynyt. En mä ainakaan löydä mitään sellaisia etenkään merkille pantavia kliseitä. Mutta joo, tosi hyvä tarina. Ja jos piditte tästä videosta, niin painakaa tykkäysnappia ja kommentoikaa ehdottomasti tästäkin aiheesta, sillä kommentteja ne on aina kiva lukia. Ja tilatkaa, jos olette uusia ja haluatte lisää tämän tapaisia videoita. Eipä meitsin kannalta muuta, se olisi more jees.